Jos päätät käydä seuraavan kerran, jos päätät käydä seuraavan kerran, jos päätät käydä seuraavan kerran, et menyne, et menyne. Joku voisi pyytää siunausta tälle meidän yhdessä ololle. Kukahan se olisi? Martti varmaankin siitä. Kiitos, rakas taivaallinen Isä, että saamme olla tässä koolla poikasi Jeesuksen, Kristuksen pyhässä, kallissa nimessä. Herra, saamme nostaa kiitoksen ja ylistyksen sinulle tässä hetkessä. Tästä kauniista, tavattoman ihanasta paikasta ja ihanasta loppukesän illasta. Kiitos Herra, että sinä olet kanssamme täällä ja saamme tulla kiittäen ja ylistäen sinun kasvoisi. Herra, saamme pyytää myös sinun siunaustasi, johdatusta. Ja Herra, että sinä pyhän henkesi kautta olisit läsnä täällä tänä iltana. Ja kiitos Herra, että siunaamalla siunaat veljää, joka on menossa kasteen hautaan, halleluja. Kiitos Herra, että siunaat yhdessä olomme todistukset, laulut, puheet. Kiitos Herra, että jäät olemaan kanssamme Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Amen. Taitaa olla ensimmäinen kerta, kun yhden saada puhua istualtaan, niin Tynnin Paavo joskus puhuu istualtaan, mutta nyt on semmoinen tilanne, kun tuon sääri lihakseni reväytin, että en nyt sitten nouse seisomaan, mutta jotain täältä Raamatusta haluaisin perusteluksi tälle asialle, jonka Aulis nyt on päättänyt tehdä, niin katsella yhdessä teidän kanssa. Ja sillä ei ole merkitystä, millaisia mielipiteitä meillä ihmisillä on, mutta sillä on vielä tänäkin päivänä, mitä mieltä Jumala on asiasta. Ja sitä on tässä maassa vuosisatojen aikana tätä kirjaa katseltu ja sieltä elämän ohjeita ammennettu. Ja vielä tänä päivänäkin meidän on hyvä näin tehdä. Ja tämä on hyvin semmoinen keskeinen asia uskon elämässä. Tänään sitä vähän katselin ja pistin ylös asioita, joita täältä Raamatusta löytyy ja kirjoitin tuohon niin, että saan ne täältä suoraan lukijaniemiä aika etsiskellessäkään. Mutta kun kasteasiaa ajatellaan, niin ensimmäisenä kiinnittyy huomen meikäläisillä, kun olen saanut kuulla jo pienenä poikana, että alkukielessä oikeastaan käytetään hiukan eri sanaa, joka meille suomen kielessä parhaiten tulisi ymmärretyksi sanalla upotus. Eli kun puhutaan kasteista ja kastamisesta, niin on hyvä pitää mielessä, että siinä tarkoitetaan alkukielessä, alkuperäisessä Raamatussa upottamista. Ja mitä se upottaminen sitten tarkoittaa? Ja oikeastaan siinä on vielä tässä kreikan kielen sanassa se merkitys, että upotetaan nesteeseen ja nostetaan myös ylös. On semmoinen toinen sana, jota sitten käytetään siinä, kun vaan jätetään sinne olemaan siellä jossain nesteessä. Mutta en nyt teille kielitiedettä ole puhumassa, vaan selvittämässä niin, että me voitaisiin ymmärtää tämä asia, miten Jumala on sen ajatellut. Se, että jos nyt kumminkin käytän tätä tuttua sanaa, mutta saatte aina kun sanoa, että kastaa tai kastetaan viittaan tähän, niin muistaa, että se on upotus ja upotetaan. Mutta tämä kaste perustuu Jeesuksen esimerkkiin ja myös hänen käskyynsä. Ja alkuseurakunnan käytäntöön ja apostolien opetukseen. Nämä kaikki asiat löytyy Raamatusta. Jeesuksen kasteen muistamme Johannes Kastaja
kastoi ihmisiä Jordanissa. Ja siellä oli aikamoinen kansanpaljous häntä katsomassa. Sanotaan, että koko Juudea ja Jerusalem tulivat hänen tykönsä. Ja sitten Jeesuskin, vaikka hän oli asumassa Galileassa, niin oli sitten siellä yhdessä toisten galilealaisten kanssa. Ja Jeesus meni Johanneksen luo ja sanoi, että sallinut minunkin saada kaste. Ja Johannes tunnisti Jeesuksen, olivat kyllä sukulaisiakin, mutta Jumala oli hänelle ilmoittanut, että hän saa tavata sen, joka hänen, jonka edellä hän on lähdetty toimimaan. Ja Johannes sanoi, että minun pitäisi saada kaste sinulta. Miksi sinä nyt tulet minun luokseni pyytämään kastetta? Ja Jeesus sanoi, että salli nyt tämä, että voidaan täyttää kaikki vanhurskaus. Ja Jeesukselle tämä kaste ei ollut vanhan elämän hautaamista. Hän oli elänyt synnittömästi ja eli synnittömästi, mutta se oli silti vihkiytyminen siihen tehtävään, joka häntä odotti ja joita hän oli silloin aloittamassa. Eli kastella on tämmöinen puoli myös meille. Siinä me vihkiydymme siihen tehtävään, joka Jumala on meille varannut. Kun Jeesus oli tämän tehtävänsä suorittanut, johonka kuuluu, niin kuin kasteessakin tulee ilmi, kuolema ja ylösnouseminen. Eli Jeesus oli kuollut ja se tapahtui meidän syntiemme tähden. Ja kolmantena päivänä hän nousi ylös, niin kuin oli ilmoittanut opetuslapsille. Niin hän antoi täältä lähtiessään opetuslapsille käskyn, josta Matteus sanoi näin. Ja Jeesus tuli heidän tykönsä ja puhui heille ja sanoi, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni kastamalla heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Aapeli Saarisalo käänsi hiukan tarkemmin tämän samat jakeet ja sanoi, että menkää siis ja tehkää kaikista kansoista opetuslapsia ja kastakaa heidät Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä olen teille käskenyt. Katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman täyttymykseen asti. Eli kaikkia kansoja koskee tämä asia. Kaikista kansoista opetuslapsia Jeesus käski apostolien tehdä. Ja me ollaan siinä samassa tehtävässä heidän jälkeensä. Ja sitten heidät piti kastaa Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettaa heitä pitämään kaikki, mitä Jeesus on käskenyt. No, tämä nyt tuo lukemani 38 käännös oli hiukan tarkoitushakuinen ehkä, ja siitä on sitten väännetty muitakin, mutta mä nyt yritän tuoda, tai muitakin ajatuksia, yritän tuoda esille sen Raamatun ajatuksen liikaa puuttumatta sitten erilaisiin kastekäytäntöihin, mitä nyt on, ja opetuksiin. Ilta ei riittäisi, jos sitä kaikki setvittäisi. Mutta Raamatusta käy ilmi selvästi, että ensin ihmisellä on usko ja sen jälkeen seuraa kaste. Koska tämä sama lähetyskäsky Markuksen mukaan kuuluu näin. Ja hän sanoi heille, eli Jeesus, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Niin kuin Urho Kekkonen aikanaan sanoi, että eikö tämä ole aika selvää tekstiä. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Joka ei usko, se tuomitaan kadotuksen. Eli usko on se tärkeä elementti siinä. Eli nämä oli nämä Jeesuksen käskyt ja hänen esimerkkinsä. Alkuseurakunnan kohdalla näemme silloin, kun seurakunta syntyi, eli helluntaipäivänä Pyhä Henki vuodatettiin ja siellä syntyi herätys 3000 ihmistä yhtenä päivänä, niin sanotusti tuli uskoon
Ja heidät myös sitten kastettiin ja heissä muodostui seurakunta. Apostolien teot toinen luku jae 36. Ja siitä eteenpäin sanoi näin. Siellä Pietari oli puhunut jo jonkun aikaa sitä Pyhän Hengen vuodatusta ihmettelemään tulleille Jerusalemissa oleville ihmisille. Siellä oli hyvin paljon ihmisiä eri puolilta. Siellä näkivät, että oli kova meteli, puhuttiin kielillä, kuulivat monet ihmiset sitten omaa kieltään, jotka oli sieltä jostain muista maista tulleet. Ja sitten toiset veti johtopäätöksen, että nehän on juovuksissa tämä porukka. Ja Pietari sanoi, että nousi sitten ja sanoi, että älkää nyt hyvät ihmiset, että kellohan 9 aamulla, eihän tässä nyt kukaan juovuksissa ole, vaan tämä on se lupaus, jonka Raamattu on, tai Jumala on luvannut profeetta Joelin kautta ja puhui siitä pitkäänkin, mutta ei nyt oteta sitä kokonaan, vaan otetaan sitä lopusta, kun hän sanoi, varmasti tietäköön siis koko Israelin huone, että Jumala on hänet, eli Jeesuksen, Herraksi ja Kristukseksi tehnyt, tämän Jeesuksen, jonka te ristiin naulitsitte. Kun he tämän kuulivat, saivat he piston sydämeensä ja sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, miehet, veljet, mitä meidän pitää tekemään? Niin Pietari sanoi heille, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Sillä teille ja teidän lapsillenne tämä lupaus on annettu ja kaikille, jotka kaukana ovat, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Ja monilla muillakin sanoilla hän vakaasti todisti ja hän kehotti heitä sanoen, antakaa pelastaa itsenne tästä nurjasta sukupolvesta. Jotka nyt ottivat hänen sansa vastaan, ne kastettiin, ja niin heitä lisääntyi sinä päivänä noin 3000 sielua. Ja he pysyivät apostolien opetuksessa ja keskinäisessä yhteydessä, ja leivän murtamisessa ja rukouksissa. Ja jokaiselle sielulle tuli pelko, ja monta ihmettä ja tunnustekoa tapahtui apostolien kautta. Ja kaikki, jotka uskoivat, olivat yhdessä ja pitivät kaikkia yhteisenä. Ja siinä jatkuu sitten kuvaamalla sitä alkuseurakunnan tilannetta. Ja siinä sanottiin, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen. Eli ennen kastetta täytyy tehdä parannus. Ja sitten sanotaan myöhemmin, jotka nyt ottivat hänen sanansa vastaan. Eli he olivat valmiina tekemään sen parannuksen, eli mielenmuutoksen ja ottamaan sen sanoman vastaan Jeesuksesta, jota Pietari puhui. Niin heidät sitten kastettiin. Ja se oli aika kova, iso kastejuhla, kun 3000 sielua yhtenä päivänä. Siinä oli jo velillä sitten jos 12 apostolia ja montakoa mahtoi olla kastajaa, mutta siinä ihan niin kuin sai sitten tuota, jos ja kun, niin kuin ymmärrämme, oli tämä upotuskaste käytössä, että siellä tuota, upotettiin sinne veteen, niin kuin se sanakin sanoo, jota tässä käytetään, niin siinä sai sitten tuota, jonkun verran olla asialla. Mutta näin se tapahtui alussa. Ja tästä asiasta apostolit sitä opettivat, niin kuin esimerkiksi Paavali kirjeissään. Galatalaiskirjeessä sanoo 3. luku 26. jae. Sillä te olette kaikki uskon kautta Jumalan lapsia Kristuksessa Jeesuksessa. Sillä kaikki te, jotka olette Kristuksen kastetut, olette Kristuksen päälle ne pukeneet. Eli hän uskoville kirjoitti tällä tavalla. Roomalaiskirjeessä sanoi 6. luku ja 3. ja 4. jae. Vai ettekö tiedä, että me kaikki, jotka olemme kastetut Kristukseen Jeesukseen, olemme hänen kuolemaansa kastetut, niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan, että niin kuin Kristus herätettiin kuolleista isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltamaan. Eli tässä tulee se kasteen upotuksen symboliikka, joka toimii siinä, kun ihminen upotetaan Jeesukseen uskova, elämässään mielenmuutoksen eli parannuksen tehnyt, Jumalan sanan vastaanottanut, ihminen upotetaan veteen ja nostetaan sieltä ylös. Olette kastetut
kasteen kautta kuolemaan. Olemme siis yhdessä hänen kanssaan, eli Jeesuksen kanssa haudatut kasteen kautta kuolemaan. Eli siinä samaistutaan siihen työhön, jonka Jeesus teki. Hän, vaikka hänellä ei ollut omaa syytä, niin oli valmis kuolemaan meidän tähtemme, meidän syntiemme vuoksi. Ja hänet haudattiin. Ja sitten hän Jumalan voimassa nousi ylös. Eli se on aika raju juttu. Olenko minä valmis samaistumaan Jeesukseen niin, että jos Jumalan tahto vaatii, olen valmis vaikka henkeni antamaan toisten edestä. Tätä se tarkoittaa. Minä samaistun Kristukseen niin, että olen valmis seuraamaan häntä, mitä se sitten eteen tuokin, vaikka kuolema. Ja toinen puoli siinä on se, että me kuolemme itsellemme, sille vanhalle turmentuneelle luonnolle, joka meitä vetää syntiin, joka meitä houkuttaa pois Jumalan tahdosta. Niin kuin Kristus herätettiin kuolleista isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltamaan. Eli siitä alkaa, kun ihminen uskoo Jeesukseen, ottaa vastaan Jumalan sanan, tekee parannuksen ja sitten kastetaan. Siitä alkaa vaeltaminen uudessa elämässä. Ja samalla tavalla, kun Jeesus vaelsi täällä Pyhän Hengen voimassa. Raamatussa on näitä monia totuuksia. On totuus tästä, että jokaisen pitää uudesti syntyä, jos haluaa Jumalan valtakuntaan. Jeesus sanoi siellä 3. luvussa Johanneksen evankeliumia, että ei ihminen voi, ellei hän uudesti synny ylhäältä, nähdä Jumalan valtakuntaa, taivasten valtakuntaa. Se on yksi Raamatun keskeinen totuus. On tämä kastetotuus. Lähteä seuraamaan Jeesusta, ottaa tämmöisen konkreettisen askeleen, näyttää itselle ja maailmalle, että minä haluan seurata tosissani Jeesusta. Sitten on myös henkikaste, joka on raamatullinen totuus, joka on toinen kaste, joka meille on annettu. Ja siitä Raamattu puhuu. Olemme yhdessä hengessä kastetut, yhdeksi ruumiiksi. Siinä puhutaan jo sitten tästä Kristuksen ruumiista, joka on seurakunta, ja on seurakuntatotuus. Eli totuus seurakunnasta. Näitä tämmöisiä asioita Raamatussa on, jotka kun Raamattua lukee ja Pyhä Henki saa niitä avata, niin sieltä selviävät. Joskus käytetään semmoista asiaa, että niin kuin kirkastuu. Ja Pyhä Henki niitä jokaiselle, joka haluaa, niin sieltä Jumalan sanasta kyllä on voimallinen meille kirkastamaan. Eli siis, ihminen kuulee Jumalan sanan, ottaa sen vastaan, eli uskoo, tekee parannuksen, tulee upetetuksi Jeesuksen nimeen, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimen, niin kuin Jeesuksen käskyssä oli, liittyy seurakuntaan, saa henkikasten, palvelee elämällään Jumalaa, seurata Jeesusta ja vaeltaa hengessä. Siinä on pähkinänkuoressa tämä Jumalan suunnitelma meille jokaiselle ihmiselle. Ja Jumalan armo on se, joka meidät on tehnyt mahdolliseksi tulemaan Jumalan lapseksi. Ja tuon armon varassa me olemme, mutta Jumalan armo ei ole sitä, että me saamme tehdä joku toimitus ja sitten me saamme elää niin kuin meitä huvittaa ja Jumalan armo sitten kattaa sen, mikä pieleen meni. Ei vaan Jumalan armo on annettu meille, että me saamme vaeltaa Jumalan lapsina hänen edeltävalmistetuissa teoissa, jotka hän on meille tehnyt. Ja jos kaikki ihmiset näin tekisivät, niin tämä maailma olisi kyllä huomattavasti parempi paikka. Ja sillä on oikeastaan toinenkin nimitys, nimittäin paratiisi ja taivas. Siellähän Jumalan tahto tapahtuu taivaassa. Ja me emme vielä siellä ole, mutta sinä voit omalla elämälläsi olla osa, ei ongelmaa, vaan ratkaisua, joka Jumalalla on tämän maailmankin pahuuteen ja siihen tilanteeseen, jossa me olemme. Ja täytyy onnitella Aulista tästä päätöksestä, jonka hän on tehnyt, seurata Herraa. Ja vaikka vielä välttämättä ei ole ihan
kaikki asiat selvillä noin niin kuin teoreettisesti, mutta se, että me käytännössä otetaan näitä askeleita, kun Jumala vaikuttaa, niin se on se juttu. Ja tässä oikeastaan tekisikin mieli kysyä, että minkälaiset sulla on ajatukset, eli voisit meille todistaa sen, että ootko uskossa ja miksi tämmöisen askeleen otat. Joo. Ole hyvä. Niin, se, minkä takia täällä ollaan tänä päivänä, niin juontaa juuressa tuonne noin 1,5 vuoden päähän, kun Herra kutsui minua, josta olen todistanut aikaisemminkin, että hän repi minut eräs aamu, sunnuntaa-aamu, tuolta vuoteelta ylös ja käski lähtemään Salem-temppelille kokoukseen. Ja siitä oikeastaan lähti tämä iso pyörä pyörimään, niin sanotusti se Herran pyörä. Ja tässä on tietysti tämä kastejuhla oli tarkoitus jo keväällä toteuttaa, mutta tässä oli nyt tämmöinen pitkä toimirikas kesä takana. Ja nyt ei tuntuu, että nyt on sitten jo korkea aika ennen kuin tulee nämä jäät järveen, niin suorittaa tämä kaste, koska mulla oli ihan alusta asti se sellainen johdatus, että haluan luonnonvesissä tulla kastetuksi tänne. Ja sitten liekö ollut Herran töitä sekin, että hän johdatti sitten, että täällä Karimökillä sitten tehdään tämä asia. Että mä täällä pari kertaa ollut tässä kesän aikana yötä ja sitten vahvistui semmoinen ajatus, että tämä olisi hieno paikka sitten täällä, suorittaa tämä kaste täällä. Mutta se, minkä takia niin kun haluan käydä kasteella, niin asiassa se usko Jeesuksen Kristukseen vapahtajana. Se henkilökohtainen usko. Ja niin kuin Hannu tuossa sanoi tuossa puheessaan siitä, miksi Jeesus kävi kasteella, niin se oli oikeastaan niin kuin hänelle se semmoinen vihkiytyminen siihen työhön, minkä Jumala hänen isänsä oli hänelle, hänen osakseen suunnitellut täällä maan päällä. Ja minulla oikeastaan vähän siinä haluan Herrani jalanjälkiä kulkea tässä asiassa, että niin kuin monet teistä on jo kuullutkin minun laulavan ja puhuvan ja todistavan tuolla ihmiselle, niin Herra on johdattanut minun siihen työhön, siihen evankeliumin julistamiseen ja musiikin kautta ihmisiin vaikuttamiseen. Ja Herra on antanut mulle paljon lauluja laulettavaksi ja haluan tietysti sitä työtä tehdä, koska se on Herrankin halu. Hän on suunnitellut minulle sen tien ainakin osaksi muita näitä päivittäisiä askareita. Ja hän viime keväänä viime kevät talveahan se oli, hän aika selvästi se minulle sen osoitti niin kuin semmoista jännää kautta, että minä tosiaan olin sen Eija Merilän uusilla ollut kirja lukenut juuri ja sitten menin tuonne erääseen kokoontumiseen ja olin ennen sinne menoa rukoillut Jumalalta, että hän osoittaisi mulle sen tahtonsa, mitä hän halusi minun tekevän, koska minä olin jo uskossa ja vailla vähän semmoista tietämystä siitä, että mitä tässä nyt ruvettaisiin tekemään, että kun elämässä on antanut Jeesukselle, niin mitä hän halusi minun sitten tekevän. Että olisiko hänellä mitä ekstra töitä tuon taksiauton kuljettamisen lisäksi varalla. Ja tosiaan sen kirja olin saanut justiinsa luettua ja sitten olin menossa eräs sen kokoontumiseen. Ja siinä rukoillessa niin sitten tuli sellainen vahva ajatus siitä, että täytyy ottaa minun isovanhempieni
Raamattun mukaan siihen kokoontumiseen ja aukasta sitten se siellä tuota kahvipöydän ääressä satunnaisesta kohdasta, ja sehän aukesi sitten Markuksen evankeliumin kohdasta, ja siellä sitten oli sillä aukeamalla ainut alleviivatut kohdat oli jakeet, jossa puhuttiin siitä, että jokaisen täytyy kieltää itsensä ja ottaa se ristinsä kannettavaksi. Ja silloin minulla niin kuin välähti sitä lukiessa, että ahaa, että minä olin justiinsa sen kirjan, Eijan kirjan lukenut ja sitten siinä oli miettinyt sitäkin vaihtoehtoa, että ehkä se jotakin samankaltaista voisi olla se, mitä olisi ihan mukava tehdä Herran eteen. Ja jospa hänellä olisi jotain tämmöistä suunniteltu minun varalle myöskin. Ja siinä niin kuin tavallaan loksahti palasi paikoilleen siinä hetkessä sitten. Ja se oli semmoinen minulle se semmoinen vakuutus Herralta sitten. Ja johdatus. Ja sen jälkeen tietysti sitten ruvennut tapahtumaan asioita, että on sitten päässyt niin kuin Saalemilla, kiitos siitä kaikille siskoille ja veljille, päässyt siellä musisoimaan, ja sitten rupesi syntymään niitä uusia laulujakin pikkuhiljaa, ja nyt niitä on jo vino tällä hetkellä, ja joka viikko taitaa melkein syntyä jotakin uutta, ja koen tämän kasteen niin kuin vähän tämmöisenä tietynlaisena vihkimyksenä myös sille tielle, jota haluaa seurata. Jeesus käski oppilaansa kaiken maailman saarnaamaan vain sana Herran, sitten kastamaan. Saarnaamaan vain sana Herran, sitten kastamaan. Uskosi ja tunnustuksesi perusteella vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen käskyn mukaan kastan sinut, Aulis-veljeni, Jeesukseen, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herran käsky vielä ompi voimassaan, ken vain usko Jeesukseen, hänet kastetaan. Ken vain usko Jeesukseen, hänet kastetaan. Haluan onnitella Aulis-veljeä tästä uskon askeleesta, ja se on jotakin valtavaa. Toivon todella siunausta ylhäältä, ja toivon sitä myös, että saisit kulkea aina avoimen taivaan alla. Ja siinä, että saisit olla aina Jeesuksen seurassa ja myös kokea hänen läsnäoloaan ja elää siinä hänessä. Se on jotakin valtavaa. Se vaatii tietyllä tavalla sen, että me lähestymme Jumalaa ja valvottajien rukoillaan, että ei jouduttaisi kiusauksia. Mitä enemmän ja useammin rukoilemme, niin vähemmän tulee niitä kiusauksia. Ja se, että meidän täytyy niin kuin jokaisen omalta kohdalta sitten pitää tästä asiasta huoli, että ei siinä esimerkiksi Onni vieressä, niin hän ei voi sinun puolesta hoitaa niitä asioita, etkä sinä taas Onnin puolesta. Että meillä täytyy niin kuin jokaisella olla usko, luja luottamus siihen, että Jumala pitää meistä huolen. Ja että meille kaikille olisi se, että me laitettaisiin elämämme Jumalan sanan viitoittamalla tavalla kuntoon. Jumalan sana ei koskaan katoa. Ihmiskunta menee ja sukupolvi tulee ja sukupolvi menee. Mutta Jumalan
rakkaus pysyy ja Jumalan sanaa pysyy. Olen viime aikoina, viime kuukausina erikoisesti Jumalan sanan pohjalle luonut omaa elämääni ja aina pyrkinyt toteuttamaan omassa elämässäni Jumalan sanaa. Ja myöskin muitakin olen saanut rohkaista Jumalan sanan tielle ja toteuttamaan omassa elämässä Jumalan tahtoa. Ja tänä iltana me olemme kaikki olleet todistamassa täällä Jumalan tahtoa, joka on tapahtunut sinun elämässäsi. Olet mennyt kasteelle, se on Jumalan tahto. Ja meillä itse kullakin on, ja meille kaikille, Jumalan sanassaan puhuu monessa kohtaa, että etsisimme, ja että löytä Jumalan tahtoa elämään. Meidän tulisi etsiä sitä Jumalan tahtoa. Ja sinä olet löytänyt Jumalan tahdon elämääsi. Jos täällä joku on, joka vielä tässä asiassa vielä tässä kasteasiassa tuskailee, niin tässä meillä on kastajaa tuolla, ja puvut on tuolla, että vielä on, ja kasteallas on vielä täynnä tuossa, että ei, mikä estää menemästä, jos olet uskossa Jeesuksen, niin kasteen. Kiitos olkoon Jumalalle. Minä lukisin täältä Jumalan sanasta Matteuksen evankeliumin luvusta 11. Täällä on Jeesuksen sanat. Nämä on hyvin semmoiset ihanat ja kutsuvat sanat. 28. ja 29. jae. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä, niin te löydätte levon sielullenne. En tiedä, mistä sinä kenties olet raskautettu ja olet huolien ja murheiden painava. Mutta tässä kehotetaan tulemaan, Jeesus kehottaa, tulkaa minun tyköni. Kaikki. Tämä sisältää kaikki. Jumala on siitä ihmeellinen sanassaan ja rakkaudessa, että kaikki. Niin kuin täällä Johanneksen evankeliumissa, 3. luku ja 16. jae. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ja tässä, että iankaikkinen elämä, ettei yksikään hukkuisi. Että tässäkään kuulijakunnassa ei olisi ketään, joka hukkuisi ja jäisi Jumalan armosta, Jumalan rakkaudesta osattomaksi. Ja kenties ajallaan menisi iankaikkiseen kadotukseen. Ja tämä on hyvin tärkeää, ei yksikään. Kun Jumala luetaan täältä, että luettiin, että sillä Jumala on rakastanut maailmaa kaikkia. Ja ajatellaan, Jeesus tuli sieltä. Vuorelta laskeutui, oli suuri joukko ihmisiä seurasi häntä. Ja häntä vastaan tuli siinä pitallinen mies, yksi mies. Ja tämä Jeesus pysähtyi tämän miehen tyköön. Ja tämä mies esitti tälle kysymyksen Jeesukselle, sinä voit minut puhdistaa, jos sinä tahdot. Niin Jeesus sanoo, minä tahdon. Ja siinä käy hyvin selkeästi Raamatussa esille, että myös Jumalan tahto on se, että me myös olemme terveitä. Tavattoman hyvin. Ja monessa muussakin kohdassa, että Jeesus on se, ettei yksikään jäisi ulkopuolelle ja osattomaksi Jumalan rakkaudesta ja arvosta. Joitakin viikkoja sitten oli tuolla eräällä paikkakunnalla, oli kokous, hengellinen tilaisuus, olin siinä puhumassa. Ja niin kuin tänäkin iltana, me ollaan täällä moneen kertaan, että sisarhento Valkoinen pyysi äsken jo Jumalan siunasta tälle loppuosiolle. Ja on monta kertaa rukoiltu ja pyydetty, että Jumala olisi henkensä kautta läsnä. Ja missä Raamattu vakuuttaa, missä 2 tai 3 on Jeesuksen nimessä koolla, niin siinä hän on meidän keskellä. Ja Jeesus esittää tämä, että tulkaa minun tyköön. Hän on yksi, joka tietää sinun sydämesi tilanteen, tietää sinun elämäsi, tietää sairaan, kaikki sinun asiasi. Hän sanoo, tulkaa minun tyköön. Siinä kokouksessa joku sana, niin siellä julistin Jumalan valtakuntaa,
aika lailla näistä, mitä Jeesus teki silloin liikkuessa ja mitä hän täällä luvannut tehdä ja tekee. Niin sitten oli lopputilanne siellä, sivuhuoneessa sitten eräs ihminen halusi antaa elämänsä Jeesukselle siellä, semmoinen noin 60-vuotias ihminen, ja hän halusi pelastua. Hän tiesi, että on olemassa kadotus, on taivas, mutta hän halusi pelastua kadotuksesta. Ja niin hän antoi elämänsä Jeesukselle ja halusi lähteä seuraamaan Jeesusta. Ja sitten siinä kun rukoilin ja keskustelin tämän henkilön kanssa, niin sinne puhujapaikalle meni eräs ihminen. Ja minä en kuullut, mitä hän puhui siinä, mutta semmoinen kova taputus alkoi. Minä jälkeenpäin kysyin, että mitä tämä ihminen kertoi, mitä hän puhui siinä. Niin hän kertoi, että hän oli sen tilaisuuden aikana parantunut. Arka ihminen tuli kertomaan oma-aloitteisesti, että Jeesus kosketti minua ja paransi minut. Jeesus kutsui luokseen. Tulkaa minun tyköni. Tulkaa, tule minun tyköni. Jeesus kutsuu tänäkin iltana, että saisit avun asioisi. Jos mikä asioita on painona, kenties tehnyt matkan hitaaksi elämässäsi, niin hän haluaa vapauttaa sinut painoista, taakoista. Ja tässä on niin ihana, tässä, että tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautut, niin minä annan levon. Voi miten ihmiskunta, meidänkin minunkin ystäviä, läheisiä, ne ovat työssä ja vielä työssä ja kuka missäkin on uuvuttanut itsensä. Mutta Jeesus sanoi, tulkaa minun, minä annan levon. Me saamme tulla Jeesuksen luo, aivan jokainen. Ja sen jälkeen hän, niin kuin tässä luettiin, ottakaa minun ikeeni päällenne. Siis sen jälkeen, kun me on saatu levätä Jeesuksessa, Kristuksessa. Vaikka viikko täällä mökillä saunotta, saapi kunnolla levätä oikein. Ja sitten oikein laittaa se, minkä Herra on valinnut sen ikeen meidän itse kunkin päälle. Mutta se, että tullaan Jeesuksen tykö ja levähdetään. Kiitos olkoon Jumalalle. Johanneksen evankeliumin 3:17. Sillä ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaa tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Joka uskoo häneen, sitä ei tuomita, mutta joka ei usko, se on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainokaisen pojan nimeen. Ajatellaan, että taivas antoi rakkaimpansa meidän, sinun ja minun edestä, että meillä olisi elämä ja olisi yltäkyllinen. Siis yltäkylläinen elämä. Ja se uskon varmuus siitä, että eräänä päivänä, kun elämän lanka tässä ajassa katkeaa, niin me tiedämme, minne me menemme. Ja minä uskoisin, että Jumala on johtanut minut tähän ja tähän tilaisuuteen. Koen sisimmässäni sen, kyllä tuo onni edesauttoi aika paljon sitten kyllä, että sanoi, että lähettään, tullaan kastejuhlat, niin en minä voinut olla poissa tähän. Mutta kun me kuljemme rukoille, niin me saamme olla Jumalan johdossa. Ja Jumalan tahto toteutuu meidän itse kunkin elämässä. Jos täällä on tänä iltana joku, joka kamppailee asioita ja on taakkoja, on huolia ja on murheita, onko kenties pelko tulevasta? Maailma myllertää ympärillä. Mutta sinä saat katsoa Kristukseen tänä iltana. Ja kun me katsomme Kristukseen, niin meidän usko ja semmoinen rauha syvenee. Ja jotenkin viime aikoina, viime kuukausina, niin tämä evankeliumin asia, tämä on entistä enemmän niin kuin omalla kohdalla selkeytynyt ja niin kuin tavallaan yksinkertaistunut, että se, että onko nimemme elämänkirjassa. Mikään muu ei pelasta kuin se, että meidän nimemme on elämänkirjassa. Ja että me saisimme vaeltaa Jeesuksessa, Kristuksessa. Se on ensiarvoisen tärkeä asia. Ja Jumala sitten meitä valmistaa, niin kuin veljelläkin tässä on yksi askel. Ei Jumala heti huomenna ota uusi ja toinen ja sille ei. Sinä olet levätä hädessä.
niitä tulee vain niitä, sitten niitä annetaan lauluja ja tilaisuuksia. Ei Jumala ole sellainen, että sun pitää joka 7 päivänä viikossa sitten kiertää tuolla ja laulaa ja todistaa. Mm. Ei, vaan se on keveä se kuorma. Ja Jees on sovelias. Muista aina, vaikka joskus ne veljet tuppaa pyytämään joka kohta, niin elää ihan joka kohta. Pikkusen sitä käsijarrua aina sopivasti. Että levosta käsiin. Ja kun itse saa levätä Kristuksessa, niin se on jotakin, silloin maistuu se elämä, se Kristuksen antama elämä. Ja se tulee meistä esille, se vaan tulee esille. Me olemme hänen tuoksunsa, missä me kuljemme tuolla. Ja se kirkkaus, ja Jumala haluaa kirkastaa nimensä sinun kauttasi Jeesuksessa, Kristuksessa. Se on Jumalan tahto meidän jokaisen Herran oman elämässä, että me tekisimme niitä tekoja, joita Jumala haluaisi, että hänen poikansa Jeesuksen, Kristuksen nimi kirkastuisi sinun ja minun kautta. Jumala haluaa juuri sinua käyttää. Jos sinä olet tänä päivänä, olet viime päivinä kysellyt, mikä on Jumalan tahto minun elämässäni, niin se on Jumalan tahto, että sinä omassa elämässäsi kirkastat Kristuksen, Kristus-nimeä. Halleluja. Ja elät Jumalan sanan mukaan. Ja Jumalan sanassa on selvät ja sellaiset selvät liikennemme, semmoiset ohjeet, joita ei eksy. Kukaan meistä ei eksy, kun me toteutamme Jumalan sanaa. No niin, aika on vierähtänyt ja me käymme tässä vielä rukoilemaan ja siunaamme. Ja varmasti sitten vielä on sunnuntaina sitten varmaan veli siunataan sitten seurakuntaan Jumalan perheväkeen. Se on tärkeää, että ollaan Jumalan perheväke. Että Jumalan sanan tutkiminen, haluan oikein sinulle veljeni, olisin oikein jättää evääksi sen, että lue paljon Jumalan sanaa. Ja tutki Jumalan sanaa. Ja rukoillen tutki Jumalan sanaa. Hiljenny Jumala edessä. Ja seurakunnan yhteys. Se on tärkeää. Uskovien yhteys, se on tärkeää. Ja jos joskus tuntuu sille, että no, eipä siellä nyt ole paljon ja mitenkään, niin ole sinä uskovien esikuva. Ole omalla esimerkillä kannustamassa, rohkaisemassa. Soita jollekin veljelle, kuule, se ei ole näky. Kuule, lähetkö kyyttiin, niin lähettäisiin tuonne vähän kokouksiin. Lähet. Ole esimerkillisesti seuraa Jeesusta. Ja nyt kun Jumalan tahto tapahtuu sinun elämässäsi, niin sinä saat jatkaa matkaasi iloiten ja riemuiten. Ja se riemu ja ilo tulee tuolta ylhäältä. Ja tätä ihmiskunta kuitenkin kaipaa. Jumala haluaa käyttää sinua juuri tänään. Elinnymme.